Kehitettiin kuvakortit alun perin meidän omaan käyttöön. Ne toimii niin hyvin, että ollaan laitettu ne nyt myyntiin myös muille ammattilaisille. Kortteja voi käyttää tosi monipuolisesti. Palvelumuotoilussa korttien avulla voi kuvata asiakaspersoonan tai unelma-asiakkaan. Rekrytointitilanteessa kortteja voi käyttää vaikkapa niin, että niiden avulla hahmotellaan, minkälaista tyyppiä ja minkälaista osaamista ollaan hakemassa. Strategiatyössä kortteja voi käyttää ideointiin ja visiointiin. Ryhmässä kortit auttaa kertomaan omia näkemyksiä ja kuuntelemaan toisten ajatuksia.